Tässä uutiset, hyvää huomenta. Sosiaaliturvan leikkaukset ovat tulleet voimaan ja ne koskettavat etenkin yksin asuvia, nuoria, työttömiä ja yksinhuoltajia. Valtion säästötoimien piirissä on Kelan mukaan 500 000 suomalaista, jotka saavat tukea työttömyyteen ja asumiseen. Asumistuki pienenee tuen tarkistamisen yhteydessä eli viimeistään ensi vuoden maaliskuussa. Etuuksien heikennyksiä voidaan korvata toimeentulotuella, mutta myös toimeentulotuen ehdot tiukentuvat. Kävimme kysymässä pienituloisten ajatuksia valtion säästötoimista. Jonkun kalkkitabletin nyt voi vähän siirtää viikolla, mutta tällaisin niin ei saa maksusitoumuksia, niin joutuu miettimään, että mistä mä näistä karsin. Työmarkkinatuesta menee lääkkeisiin 250 €, ihan mahdoton tehtävä, 500 vähän risat ja vuokra nousee maaliskuussa, nyt teki 37 €, niin mahdoton tehtävä. Kyllä tiedän tapauksia, joissa joutuu parin kuukauden aikana muuttamaan pienempään asuntoon. Asunnossa, jossa on ehkä asunut jo 20 vuotta, jossa on ystäväpiiri, siis elämä on siellä ja sieltä on pakko lähteä jonnekin aivan muualle, joka on tosi väärin.